C-tåget till flygplatsen via Myrbacka klockan 8.46 avgår undantagsvis från spår 14. Bästa passagerare, det här är Intercity-tåget till Jyväskylä. Vi stannar följande gång i Böle, Dickursby, Riihimäki, Tavastehus, Toijala, Lempäälä och Tammerfors. Trevlig resa. Käytössä ja niistä viimeisenä kulkee vaunu 1 ja vaunun 1 alakerrasta on lemmikkipaikat ja sitten on vaunu 2 ja sieltä yläkerrasta löytyy hiljainen lisämaksullinen ekstraluokka. Ja tämä junan ravintolapalvelut löytyvät vaunun 3 alakerrasta. Ja tuo ravintola yläkerta on lisämaksullinen paikka, myöskin kaikki junamme työskentelyhytit. Ja sitten on vaunu 4 ja vaunun 4 yläkerrassa löytyy lapsille puuhapaikka ja alakerrasta vähän isompi WC-tila. Ja sitten on vaunut 5 ja ensimmäisenä 6. Ja konduktööri toivottelee mukavaa junamatkaa koko junahenkilökunnan puolesta. 07. Välkommen till restaurangvagnen. You can now order food to your seat from the VR Matkalla app. You are also welcome to visit our restaurant car. Seuraavat pysähdyspaikkamme ovat Jämsä ja Tampere. Hyvää matkaa! Bästa passagerare, det här är Intercity-tåget till Helsingfors. Vi stannar följande gång i Jämsä, Orivesi och Tammerfors. Trevlig resa! Dear passengers, this is an Intercity train to Helsinki. Our following stops are Jämsä, Orivesi and Tampere. Have a pleasant journey. Meillä taittuu Tampereen kautta kohti Helsinkiä, jonne aikataulun mukainen saapuminen 13.54. Seuraava pysähdyspaikka Jämsä, sitten Orivesi ja Tampereen aikataulun mukaan 11.50. Käytössä tänään 4 vaunua, vaunu 1 kulkusuuntaan nähden viimeisenä. Siellä alakerrassa paikat lemmikkien kanssa matkustaville. Vaunun 2 yläkerrasta löytyy lisää maksullinen sekä hiljainen ekstra luokka. Vaunua 3 eli ravintolavaunua ei tässä junavuorossa ole, vaan junassa palvelee kärrymyyntiä. Kärrymyynti palvelee tukipisteeltään vaunusta 4. Eli vaunun 4 välitasanteelta löytyy syötävää ja juotavaa. Sitten vaunusta 4 löytyy välitasanteelta myöskin konduktöörin työpiste, yläkerrasta lasten leikkitila ja alakerrasta suuremmat esteettömät WC-tilat. Ja vaunu 5 junan keulilla normaalit matkustajaosastot ylä- ja alakerrat. Tarkistellaan kohta matkalippuja, joten olisi mukavaa, että ne olisi valmiina esillä ja mahdolliset alennuksiin oikeuttavat todistukset myöskin. Ja mikäli lippu on puhelimen puolella, niin avata lipun valmiiksi näkyville ja laitet näytön kirkkautta hieman suuremmalle. Kiitokset jo etukäteen ja ei muuta kuin mukavaa matkaa kaikille. Kärrymyynti täällä vaunussa numero 4, konduktöörikopin vieressä. Ja tällä hetkellä meillä on hieman valitettava tilanne siinä mielessä, että kylmälaitteet ovat menneet meillä rikki. Mutta hätä ei ole tämän näköinen, kyllä meiltä silti löytyy esimerkiksi perinteistä pakettia kahvia tai teetä sekä muffisia tai keksiä, hinta on 5 € sekä erilaisia karkkipusseja, suklaapatukkaa ja pienempää naposteltavaa.
Elikkä tervetuloa vaunun numero 4 konduktöörikopin viereen ostoksille ja oikein mukavaa matkaa kaikille. Bussi Keuruulle kello 12.06. Lähtee raiteelta 5. Intercity-juna Turkuun kello 12.10. Lähtee raiteelta 4. Intercity-juna Poriin kello 12.11. Lähtee raiteelta 5. Klockan 12.02. Avgår från spår 2. Intercity-tåget till Helsingfors klockan 12.00. Avgår från spår 1. Rälsbuss till Keuruu klockan 12.06. Avgår från spår 5. Intercity-tåget till Åbo klockan 12.10. Avgår från spår 4. Intercity-tåget till Björneborg klockan 12.11. Avgår från spår 5. The Pendolino to Oulu at 12:02 leaves from track 2. Intercity train to Helsinki at 12:00 leaves from track 1. Railcar to Keuruu at 12:06 leaves from track 5. Numero 4 välitasanteella. Ja sitten myös tiedoksi, että kylmälaitteet valitettavasti ovat lämpiminä. Eli juotavia löytyy, mutta lämpötilaa ei ihan ole toivottu. Mutta sitten meiltä löytyy myös makeisia, sipsejä, kahvia, teetä, kaakaota. Tulkaahan katsomaan mitä täältä löytyy. Lämpimästi tervetuloa ja kaikille oikein mukavaa junamatkaa. Hyvää päivää. Good morning from Helsinki. As a big fan of the Finnish railways, it will be a pleasure to take the train today once more to Jyväskylä. Let's say 3 hours, or what is it, 3.5 hours on the train. High-speed train for €8.90. Let's go. So at 9 o'clock, long distance train to Jyväskylä through Tampere, in Swedish called Tammerfors. Everything is bilingual, Finnish and Swedish. If I love anything about Finland, it's the trains, public transport, and just the peace and quiet everywhere. Lots of space, few people, just a huge country with just 5.5 million people, so there's place everywhere you walk. It's fabulous. As they say in Finnish, hyvää matka, have a nice trip. Off to my brother in the north or central Finland. Paikkamme ovat Pasila, Tikkurila, Riihimäki, Hämeenlinna, Toijala, Lempäälä ja Tampere. Hyvää matkaa! Kolme ja nelonen yläkerrasta sitten toivotellaan kaikille availla.
tervehdys vaan kaikille matkustajille minunkin puolesta. Se on tämä K1 ja kyseessä on siis 94. Matkalla Tampereen kautta kohti eilen tosiaan 3 vaunut junalla. Ollaan tänään liikenteessä tää numero ihan pelkästään. Kulkusuunta näiden viimeisenä aina tuonne Tampereen saakka, niin siellä sitten junan kulkusuunta vaihtuu. Ykkönen jatkaa näin ollen junan keulilla kohti Helsinkiä. Vaunutta 1 alakerrasta. Tämä ei ole aina vaihtuu. Vuoro 2 yläkerrasta lisämaksuja sekä hiljainen ekstra luokka. Vaunu 2 täälläkin suoraan vaunumyynti numerosta 4, koska ne tillassain ravintona vaunulla olet sen sijaan kärvimyyntiä, jotka lisää henkinen kulkua. Yläkerrassa lapset teitä puhuaan nurkkausta, alakerrassa sitten vielä pikkasen isompi esteetön WC. Lastenhoitomahdollisuuksista. Pidetään kaikille kokoinen henkilökunnan puolesta ja matkalippujalan puolelle tarkistelemaan kiitellään tyytyväinen oli siitä. Niitä vähän jotain Right, it is the 5th of September. I'm getting back to Helsinki now by train. And tonight I'm flying to London.